Kun seuraa yhteiskunnallista keskustelua, niin törmää toistuvasti sellaisen sanaan kuin konsensus. Pyritään konsensukseen, toteutetaan konsensuspolitiikkaa, konsensuksen mukaan sitä ja tuota. Mistä oikein on kyse, kun puhumme konsensuspolitiikasta? Itse asiassa kyse on konsensuspäätöksenteosta, jonka yhtenä muotona voidaan pitää konsensuspolitiikkaa. Konsensuksessa on ideana se, että pyritään sellaiseen päätökseen, joka sopii kaikille tai lähes kaikille, ja jonka toteuttamiseen voidaan yhteisesti sitoutua, niin että siihen saadaan kaikki tai lähes kaikki mukaan. Konsensuspäätöksenteolla pyritään toisaalta vähentämään ristiriitoja ja vastakkainasettelua ja toisaalta saamaan aikaiseksi sellaisia päätöksiä, joita tukee mahdollisimman moni. Vilkaistaanpa seuraavaksi konsensuspäätöksenteon tällaisia yleisiä piirteitä ja ominaisuuksia. Konsensuspäätöksenteko ei ole mitään enemmistön valtaa. Se ei ole sellaista päätöksentekoa, jossa vähemmistö mukautuu ja sopeutuu siihen, että mitä enemmistö tosiasiallisesti ajaa, vaan nimenomaan konsensuspäätöksenteossa aidosti pyritään kuulemaan myös vähemmistöjä ja huomioidaan nämä. Se on keskeistä päätöksenteossa, jos se perustuu konsensukseen. Konsensuspäätöksenteko voi olla tällaista yksilö- tai ryhmäperustaista. Yksilöperustaisessa tietysti sitten siellä on nimenomaan toimijana yksittäiset ihmiset. No vaikka konsensuspäätöksenteko voi olla ihan tämmöistä kaveriporukan toimintaa. Tai sitten vaikkapa joku yhdistyksen hallinnosta, kun päätetään, niin pyritään konsensukseen. Ja siellä sitten on näitä eri vaikka yhdistyksen hallituksen jäsenten erilaisia näkemyksiä, jotka sovitetaan sitten yhteen. Konsensus voi olla myöskin tämmöistä ryhmäperustaista. Eli esimerkiksi vaikkapa hallituspuolueet pyrkivät tämmöiseen laajaan konsensukseen, jolloin puolueet ovat niitä, jotka ovat sitten kyllin yksimielisiä. Ja sitten vastaavasti sitten puolueiden jäsenet sitten sitoutuvat, vaikkapa ne kansanedustajat nyt sitten siihen konsensukseen. Mutta se voi olla yksilö- tai ryhmäperustaista, se ei ole mitään enemmistön jyräämistä, ja nimenomaan otetaan huomioon ne vähemmistöön kuuluvat näkemykset. Konsensus edellyttää sitten kykyä kompromisseihin ja sen hyväksymistä, että edes sitä enemmistömielipidettä edustavat eivät tosiasiallisesti yleensä voi saada niin sanotusti kaikkea. Konsensuksen pyrkiessä oikeastaan joudutaan miettimään sitä, että mitkä ovat niitä ehdottomasti tärkeimpiä asioita, mitkä ovat niitä yhteisiä asioita, mistä se rajapinta löytyy ja mistä sitten voidaan niin kuin antaa periksi, jotta vielä sitten löytyy se konsensus. Käytännössä sitten, kun katsotaan reaalimaailmaa, niin se konsensuspäätöksenteko on tyypillisesti pitkähkö ja hidas prosessi, missä pitää erilaisia näkemyksiä kuulla. Konsensuksen saavuttaminen voi olla vaikeaa ja joissakin tapauksissa, jos siellä sitten on tällaisia kyllin syviä ja vahvoja periaatteellisia eriäväisyyksiä esimerkiksi, niin konsensusta ei välttämättä ole edes mahdollista saavuttaa. Millaisessa tilanteessa sitten konsensusta pyritään saavuttamaan ja millaisessa tilanteessa konsensuspäätöksenteko voi olla vaikeuksista huolimatta hyvinkin järkevää? No jos ne päätökset on sellaisia hyvin tärkeitä, joilla halutaan vaikka aikaan saada jotain pitkäaikaisia muutoksia ja pysyviä muutoksia, niin silloinhan siihen on syytä saada mahdollisimman monet mukaan ja laajasti vaikkapa kaikki mukaan, jotta ei tule sitä riskiä, että nyt tehdään päätös ja huomenna sitten toisenlaisella porukalla toisenlainen päätös. Eli jos pyrkimys on saada aikaan pitkäaikainen kautta pysyvä muutos, niin silloinhan konsensuspäätöksenteko on nimenomaan hyvin tärkeää, koska silloin vältetään sitä soutamista ja huopaamista. Toisaalta sitten tilanteessa, joissa sitten toimintaa ei voida valvoa tai niin tarvitaan muusta syystä sitten kaikkien sitoutumista, niin sellaisessa tilanteessa sitten se konsensuspäätös voi olla se kriittisen tärkeä, että jos tilanne on sellainen, että sen päätöksen toteuttamista ei voi tosiasiallisesti valvoa, niin jos me ei saada sitten siihen päätöksentekoon kaikkia mukaan, niin silloinhan me tehdään päätös, jossa sitten tosiasiallisesti osa porukasta vaan itse päättää, että sitoutuuko he siihen vai ei ja mitä he tekevät ja heitä ei voida valvoa ja niin edelleen. Eli jos sitä tosiasiallista sitoutumista
toteutumista ei voida niin kuin valvoa, niin konsensuksella voidaan taata sitten se, että se on niin kuin itseohjautuvasti olla linjassa sen kanssa. Ja sitten, jos tosiaan halutaan sitä päätöksentekoa, johon sitten jatkossakin myös sitoudutaan ja saadaan pysyviä muutoksia aikaan, niin konsensus voi olla välttämätön saavuttaa. Kiitoksia mielenkiinnosta. Tässä lopussa sitten vielä joukko videoita, jotka ovat tällaisen demokraattisen päätöksenteon näkökulmasta ja demokraattisen yhteiskunnan näkökulmasta tärkeitä. Erityisesti suosittelen tätä sananvapausvideota, koska väitän, että suurella osalla suomalaisista on aika rajoittunut käsitys siitä, että mitä se sananvapaus on ja kuinka sitä todenteella oikein mitataan.